Toivottavasti nukuitte hyvin. Tänä iltana 21.30 LIVET TULLE. Meni oikein. En ole varma. Toivottavasti. Katsellaan nyt vähän enemmän noita VR-hommeleita. Ja alkuun. Oi raakelitos. Ihan alkuun höpötellään VR, höpötellään VR, ehkä kitarointia. Ja en lupaa mitään, mutta ehkä. Pikkunen joku pieni kokeilu, ihan vaan testi, jotain muitakin. Mitä? Mutta joo, katsotaan sitten illalla. 21.30. Welcome everyone. Welcome my lovely viewers. Maistellaanpas tai maistelen uutuutta. Hetki lounassalaatti, korealainen kana. Soosit heitin niskaan päälle. Ja ei kun, hyvä miksaus. Kas noin. Mitähän täällä kaikkea on? Kananmunaa ainakin, nuudeleita. Todennäköisesti jonkun asteista kanaakin ja jotain muutakin. Ei kun tutustumaan uutuuteen. Tämmöistä salaattia en ole koskaan kyllä ennen ostanut. Varmaankin johtuen siitä, jos tämä kerta uutuus on, niin ei ole ollut mahdollista ostaa. Niinkin looginen selitys. Just olin sanomassa, että nuudelit pystyy imeksimään ihan entiseen tyyliin ainakin, vaikka uutuudesta onkin kyse. Tipahtihan siitä. Siis tämmöinen, sanoisinko, että todella raikas ja makuja on todella reippaasti erilaisia. Todella niin kuin suussa on kyllä erilaisia makuja. Tykkään. Eihän tällä mahaa täyteen tule, mutta sanoisinko, että pienoinen huikopala kyllä toimii. Neljä kautta viisi. Tää on oikeasti hyvä. Todella hyvä. Ja ihan makuja on niin kuin paljon havaittavissa erilaisia. Vähän semmoista, no en nyt voi sanoa, että kirpakkuutta, mutta raikkautta. Ja kaikkea muutakin. Tässä kuulitte ruokakriitikko Gordon Gallen. Maailman kuulu ruokakriitikko, ravintoloitsija, televisiotähti, televisiostara Gordon Gallen.
Joo. Tykkään. Tulen ostamaan jatkossakin, sikäli mikäli vaan myynnissä pysyy. 4/5. Illalla 21.30. Olkaapa paikalla.